Miksi sä haluat noin ehdottomasti sulkea mut pois Eliaksen elämästä? Koska sä et kuulu meidän perheeseen. Mähän olen sen isä. Vain biologisesti. Mutta eihän sillä Raukalla ole muutakaan isää. Me ollaan pärjätty kahdestaan ihan hienosti tähänkin asti. Mä olen kuule vähän eri mieltä. Mä olen sen verran useasti pelastunut sen siitä, kun sitä kiusataan. Mitä? Ai sä et tiennyt. No ei kuule mikään ihme, kun sä et ole koskaan kotona. Tää keskustelu on nyt ohi. On se hyvä, että asia viimein ratkesi sun eduksessa. Päinvastoin tässä kävi nyt. Mä en näe Eliasta enää ikinä. Kyllä se Meri vielä muuttaa mielensä. Täytyyhän senkin ymmärtää, että lapsi kaipaa isänsä. Ehkä musta ei vaan ole siihen hommaan. Jaha, pääsit taas vapaaksi. Paula, odota. Sun on hyvä tietää, että Sebastian pidätettiin. Mä tiedän, miksi Sebastian pidätettiin. Mua kuvottaa koko ajatus. Älä välitä. Sun pitää jättää tollaset puheet omaa arvonsa. Paula tuomitsee vaan, koska se ei tiedä totuutta. Eikä ilmeisesti haluakaan tietää. Täällä on kaikkien silmissä ikuisesti syyllinen. Kaikki järjestyy vielä. Nyt mennään kotiin ja juhlitaan sun vapautumista oikein kuohuviinin kerran. Onks tuo se sun vanha kirja? Joo. Löysin kellarista, olisin voinut antaa Eliakselle. Sä tykkäsit eniten siitä, kun Eemeli työnsi päänsä soppakulhoon eikä saanut enää irti. Taisi jo silloin tietää, että miten mulla elämässä käy. Kuule Elias, onko teidän koulussa kiusaamista? Vähän. Mitä sitten? Sähän tiedät, että sä voit kertoa äidille, jos sua kiusataan. Joo. Kiusataanko sua sen takia, että sä olet adoptoitu? Ei. Mutta sä varmaan joskus mietit, että keitä sun alkuperäiset vanhemmat on. Sähän mun äiti oot. Voi kultaa. Mutta oishan se aika mahtavaa, jos mulla olisi isäkin. Samanlainen kuin se talonmies Sebastian. Kai ne poliisit on päästänyt Sebastiania vapaaksi. Kyllä, hänet on päästetty vapaaksi. Jes, sit mä voin taas nähdä sitä. Kuule Elias, kun ei se nyt enää käy. Miksei? Kun me kaksi ollaan perhe, eikä me tarvita muita. Mitäs pidät? Kelpaako sulle Severin vanhat? No onhan nää ihania, jos näitä nyt sitten tarvitaan. Ajattele, vasta vähän aikaa sitten Severin mahtui näihin. Nyt se on tämmönen kaveri, että isä saa juosta sen perässä pitkin pihaa. Kun ei vaan muutkin juoksis. Mitä sä tarkoitat? Törmäsin rapussa Sebastiani, olivat päästäneet sen vapaaksi. Eli se ei ole syyllinen. Se on helpotus. Tai sitten niillä ei ole riittävästi todisteita. Kerrotko sä poliisille kaiken, mitä siellä kellarissa tapahtui? Mä kerroin asian tismalleen niin kuin mä sen näin. Jos ne on päästänyt sen vapaaksi, meidän täytyy vaan hyväksyä se asia. Ja sunkaan ei tarvi enää huolehtia Severin puolesta. Uskomatonta. Meidän keskuudessa on perversiä, te molemmat umistatte siltä silmänne. Kultaseni, mä oon rauhanturvaajana tottunut näkemään, koska kaveri pelaa vilunkipeliä ja koska ei. Miksi muuten Isabella olisi jättänyt Sebastianin? Ai niin kuin tämän takia. Ootko nyt ihan varma? No miksi sen olisi? Minkä takia Isabella ja Sebastian muuten olisi niin vaitonaisia niiden erosta? Mutta ei se paskiaisen touhusta lopu. No niin, siinä se iljetys on. Pidäs huolta Severistä, mä menen sanoa sille pari valittua sanaa. On varovainen. Oot näköjään sitten päässyt pois linnasta. Näin pääs käymään. Ihan kun tulit onnittelemaan. Eikö mä tulin varoittaa? Jos sä tuut 5 metriä lähemmäs mun poikaa, niin sä kadot siitä lopuelämääsi.
Tässä kuule pitäisit huolen omista asioistasi. Niin mä pidänkin. Mä suojelen mun poikaa. Ihan miten vaan. Mä tässä yritän tehdä töitä, jos viittisit väistää. Vasta kun sä jätät meidän lapset rauhaan. Sä jätät nyt mut rauhaan. Menit sä mua mitä? Menit sä? Mitä sä kehtaat käydä mun miehen kimppuun? Vihat! Lopettakaa! Jättäkää mun isä rauhaan! Oothan sun isä. No olen.